sanoinko mä siis oikein äsken, että Sami Jauhojärvi siis hiihti ja lenkkeili, siis niinku kaikki arvokisamitalit kaulassaan tuolla pitkin kyliä. Mä voisin tehdä sen oman liikuntalupauksen, että mä teen ton samaan, että kaikki mitalit kaulaa ja lenki. Arvokisamitalit vai myös ne hiippohiihtojen mitalit? No ne jälkimmäiset, joo. No niin, ne mä vähän ajattelinkin. Mitaleita ja menestystä ovat jahdanneet useat upeat suomalaisjoukkueet myös viime vuonna. Vuoden joukkuepalkinnon tulee jakamaan Lauri Markkasen isä Pekka Markkanen. Are you listening? Damn. Hyvää iltaa, urheilun ystävät. Olemme tänään kuulleet upeita tarinoita, mitä joukkueurheilu voi parhaillaan tuoda. Tuo maaginen yhteenkuuluvuus tuottaa värinää sekä itse joukkueissa, mutta myös meille katsojille, meidän mielelle ja sielulle. Nämä neljä parasta ehdokasta vuoden joukkueeksi ovat... Suomen miehet saavuttivat ensimmäisen viestimitalin 14 vuoteen hiihdon MM-kisoissa Planitsassa. Aikuisten arvokisojen ensikertalainen 20-vuotias Niko Anttola ankkuroi Suomen hopealle. Joukkuessa hiihtivät Anttolan lisäksi Risto-Matti Hakola, Iivo Niskanen ja Perttu Hyvärinen. Topi Syrjäläinen, Olli Ojanaho ja Miika Kirmula ylsivät hopealle suunnistuksen MM-kisoissa Sveitsissä. Kirmula oli ankkuroinut Suomen joukkueen myös edelliseen vuonna 2019 saavutettuun MM-viestimitaliin. Tenniksen miesten Davis Cup-joukkue teki historiaa etenemällä 8 parhaan maan finaalivaiheeseen kokoonpanolla Harri Heliövaara, Patrik Kaukovalta, Patrik Niklas Salminen, Emil Ruusuvuori ja Otto Virtanen. Finaaliturnauksessa Jarkko Niemisen valmentama ja kipparoima joukkue kaatoi vielä hallitsevan mestarin Kanadan ja ylsi 4 parhaan joukkoon. Tappara ylsi jääkiekon tuplamestaruuteen voittamalla sekä SM-liigan että mestarien liigan eli CHL:n. Suomen mestaruus oli perinteikkään seuran 19, kun mukaan lasketaan myös edeltäjäseura TBK:n 3 mestaruutta. CHL:ssä Tappara juhli mestaruutta ensimmäistä kertaa. Vuoden joukkue on Suomen Davis Cup-joukkue. Valitettavasti me ei päästy joukkueena tätä palkintoa vastaanottamaan sinne, mutta tämä on todella suuri kunnia meidän joukkueelle. Me ollaan paljon duunia tehty noiden voittojen eteen. Ja tullaan tekemään myös tulevaisuudessa, jotta sitten päästään tuomaan näitä unohtumattomia tennishetkiä kotiyleisöjä eteen. Suomen Davis Cup-joukkue siis parrasvaloissa jo toistamiseen tänä iltana ja lavalla Jarkko Nieminen ja Patrik Kaukovalta. Kiitos. Haluan näin maajoukkueen valmentajan roolissa niin kiittää henkilöitä ja tahoja. Joukkue on tietysti paljon suurempi kuin me kaksi tässä. Ensinnäkin kaikki pelaajat, jotka on omana aikana ajan tai kapteeniuden aikana ollut mukana. Kaikki heidän nykyisiä ja entisiä valmentajia. Iso kiitos sinne. Sitten haluan kiittää myös pelaajien vanhempia. Koitan muistaa, että siellä aina joukkueessa valmentaa ihmisiä, sitten urheilijoita ja tässä tapauksessa tennispelaajia. Niin joukkue on aina ollut täynnä todella hienoja persoonia ja ihmisiä, joten sinne koteihin niin vanhemmille iso kiitos. Tennisliitolle kiitos, että ollaan kaikesta tuesta, kannustuksesta ja siitä, että ollaan saatu ja saadaan keskittyä olennaiseen. Ja yleisesti, mikä mahtava tuki, ollaan tässä matkan varrella ja edelleen tuntuva kasvavissa määrin niin joukkueena, mitä saadaan. Iso kiitos.
Iso kiitos myös munkin puolesta kaikille huikeille faneille, jotka oli katsomassa meitä ympäri maailmaa ja ollut tosi suurena tukenamme tänä vuonna. Kiitos.